Tänään puhutaan huumeiden käyttöhuoneista ja siitä, että pitäisikö niitä tulla Suomeen vai ei. On ihan selkeä fakta, että huumeiden käyttö on lisääntynyt Suomessa ja sitä myötä myös huumekuolemat on kasvanut aika radikaalistikin Suomessa tässä viimeisen oikeastaan vuosikymmenen aikana. Ja joka ikinen viikko siis kuusi suomalaista kuolee huumeisiin. Eli tämä on oikeasti tosi äh, valtava ongelma meillä. Ja itse asiassa Euroopan tilastoissa alle 25-vuotiaiden nuorten kuolemat, me ollaan itse asiassa ykkössijalla Euroopassa, joten täällä on pakko tehdä jotain. Mutta kuitenkaan mun mielestä huumeiden käyttöhuoneet ei ole se ratkaisu. Ja mä kerron sulle muutaman syyn, minkä takia mä oon tätä mieltä. Ensinnäkin, THL, tämmöinen huumekuolemien ehkäisyn asiantuntijaryhmä, on selvityksessään sanonut näin, että, että Suomessa käyttöhuoneet ei välttämättä vähentäisi myrkytyskuolemia merkittävästi. Ja myrkytyskuolemat on siis äh, ylivoimasti suurin syy niissä huumekuolemissa. Ja se syy on siis se, että, että Suomessa näitä myr myr myrkytyskuolemia aiheuttaa pääasiallisesti pitkävaikutteisen buprenorfiinin ja keskushermostoa lamaavien aineiden samanaikainen käyttö jossa vaarallinen myrkytystila tapahtuu hitaasti useiden tuntien kuluttua henkilön poistuttua käyttöhuoneista. Ja sitten tässä verrataan vähän niin kuin ulkomaille, mikä se tilanne on niin monissa muissa maissa myrkytyskuolemia aiheuttaa nopeavaikutteiset opioidit, kuten heroiini, sekä vahvat synteettiset opioidit, kuten fentanyyli, jolloin hengenvaarallinen tila aiheutuu nopeasti. Eli nyt kun me ollaan paljon kuultu median välityksellä, miten äh, meillä on vaikka Norjassa tai Tanskassa näitä huumeerikäyttöhuoneita, ja, ja sieltä tulee jonkinasteisia positiivisia tuloksia, niin meidän on hyvä ymmärtää, että itse asiassa Suomessa Tämä huumekulttuuri ja ne aineet, mitä Suomessa käytetään, niin ne ei toimikaan niin, niin kuin samalla tavalla kuin näissä maissa, missä on tullut niitä hyviä tuloksia ja näissä huume, huumeiden käyttöhuoneissa on pystytty estämään niitä huumekuolemia niin Suomessa käytännössä niin tämä ei toimisi läheskään yhtä hyvin just sen takia, että se on niin paljon hitaampi tavallaan se vaikutus ja ne yliannostukset näkyy vasta tuntien päästä vasta sen jälkeen, kun ihmiset on poistunut sieltä. Eli tämä on mun mielestä ensimmäinen asia, että meidän pitää miettiä, että sopiiko se nimenomaan Suomeen se, minkälaista se huumeiden käyttö on täällä Suomessa. No toinen asia on totta kai resurssit. Jonkun selvitysten mukaan niin yksittäinen huumeiden voi maksaa vuositasolla jopa 100 tuhansia euroja. Eli se on aika kallis. Ja te kaikki ymmärrätte, että yksi huumeiden Suomessa niin ei, ei välttämättä vielä tee niin hirveästi muutosta. Eli niitä pitäisi olla ihan Todella paljon. Itse asiassa jossain lehtiartikkelissa, minkä mä huomasin, niin oli tämmöistä vanhaa käyttäjää haastateltu, ja hän sanoi, että eihän nykimaailmassa lähtisi matkustamaan jonnekin huumeiden eli se pitäisi olla siinä ihan vierestä, että sitä tulisi käytettyä. Ja tämän tietenkin niin kuin Kelan mukaan meidän pitäisi olla kymmeniä, jopa satoja huumeiden Suomessa, että siitä olisi oikeasti hyötyä. No ei se pelkästään, että se on kallis, mutta toinen haaste on se, että meillähän on ihan järkyttävä sosiaali- ja terveydenalan niin työntekijäpula tällä hetkellä. Eli mistä me otetaan sitten ne työntekijät sinne, jos, jos tämmöisiä päätettäisiin niin perustaa Suomeen? Otetaanko ne sitten hoidosta pois vai jostain muusta? Eli, eli tämä on kans, että ei meillä yksinkertaisesti ole sitä niin työntekijöitä laittaa sinne huumerikäyttöhuoneisiin, varsinkaan jos niitä lähettäisiin oikeasti tekemään yhtään sen enempää. No kolmas pointti, mitä tässä puhutaan tosi paljon, on se, että se, se tekee siitä ympäristöstä turvallisempaa, ja että sitten tavallaan siellä puistossa ei ole niitä huumeneuloja tai lasten leikkipaikoilla. Mutta itse asiassa, nyt kun lähdetään katsomaan vähän niinku toteutuneita tapahtumia niinku muualla maassa, niin me saadaan itse asiassa aika erilaista viestiä siitä. Jos me lähdetään muutenkin miettiä sitä, että että nyt jos me perustetaan huumeiden käyttö huone, niin ei kai kukaan oleta, että yhtäkkiä niin kuin kaikki huumeiden käyttäjät yhtäkkiä nyt menee sinne huoneeseen käyttää niitä huoneita. Eli ihan sama asia, että, että varmaan kaikki tietää, että Suomessa on aika paljon erilaisia baareja tai, tai, tai ravintoloita tai pubeja, mutta kyllähän edelleen, Ihmiset juo alkoholia puistoissa, lasten leikkipaikoilla, kotona, rappukäytävissä, vaikka missä. Eli eihän ne kaikki mene sinne niin ravintoloihin baareihin. Miksi tämä olisi jotenkin eri asia? Eli tämä on mun hyvä ymmärtää, että ei me sillä, että me vaan perustetaan huone, niin ei me saada kaikkia huumeidenkäyttäjä todellakaan sinne yhtäkkiä menemään. Ja ehkä tähän liittyy vielä niin tota, Norjasta, Bergenistä, tämmöinen kuin Hugo Torjusseen on tämä huumeidenkäyttöhuone, johtaja, niin häneltä kysyttiin, että onko alueella avointa huumekauppaa, eli sen läheisyydessä sen huumeiden käyttöhuoneen. Niin tämä Hugo sanoi, että olisi naivia väittää, että ei. Totta kai lähialueilla kaupataan huumeita, kyse on markkinamekanismeista. Torjus se vertaa ilmiöitä ostoskeskuksiin. Kaikki myyjät tulevat sinne, missä on asiakkaita, ja asiakkaat tulevat myyjien luokse. Eli tämä myös se, että sitten se huumekauppa rupesi keskittymään näiden huumeiden käyttöhuoneiden läheisyyteen. Ja sitten toinen pointti. Hän myös sanoi, että lähialueen asuntojen arvot ovat laskeneet. Tästä keskustellaan myös paljon, mutta ei riittävästi. Eli tämä laskee myös lähialueen asuntojen hintoja. Ja sitten tämä huuko jatkaa vielä, että poliisi on kuitenkin paikalla usein. Yleisin syy poliisin käynnille on se, että jollakin kävijällä on jokin ase tai puukko tai käyttäjän välillä ilmenee keskinäistä väkivaltaa. Eli nyt tullaan. Nyt tullaan taas esimerkiksi turvallisuuteen. Eli jos me perustaa huumeiden niin miten me pystytään takaamaan sitten esimerkiksi turvallisuus näille työntekijöille ja myös totta kai kaikille niille käyttäjille. Että kun siellä on tavallaan huumeiden käyttäjien keskuudessa muun mm. muassa naiset, itse asiassa niihin kohdistuu tosi usein väkivaltaa ja seksuaalista väkivaltaa. Ja sitten mitkä on vastuut? Mitkä on työntekijän vastuut siellä, että jos siellä rupeaa tapahtumaan jotain tämmöistä näin, niin miten se työntekijä pystyy oikeasti siihen puuttumaan? Tässä on vielä niin tosi paljon asioita, mitkä on niin kuin, ei ole selvitetty tarpeeksi hyvin. No, sitten tämä Hugo vielä nostaa sitä Bergenistä tämmöisen asian, kun että Bergenin alikulkutunnelista on tullut käyttäjän valtaama avoin huumekeskus. Ja ne kukaan ei uskalla mennä. Tunnelissa on verta, oksennusta ja roskia, ja koska sinne ei näe, siellä myös käytetään huumeita ja käydään huumekauppaa. Eli, eli nyt tullaan siihen, että vaikka siellä on se huumeiden käyttö huone, niin silti siihen ihan lähimaastoon on muodostunut tämmöisiä niin, niin huumekeskuksia, ei sinne huumeiden käyttöhuoneeseen, vaan siihen lähistölle. Ja tämä on tavallaan mun yksi pointti. Et, et tuleeko näiden huumeiden käyttöhuoneiden, tavallaan on lähimaastoon niin lisää sitä huumeiden käyttöä ja, ja kauppaa ja kaikkia väärinkäyttöä sun muita, ja tuleeko niistä turvattomampia paikkoja. Vaikka yksi isoin peruste on huumeiden nimenomaan se, että niillä pyritään tekemään ympäristöä turvallisempia. Mutta ainakin näiden Bergenin niin tutkimusten mukaan, niin ei se ole toiminut tälleen. Mä oon täysin samaa mieltä, että huumeiden voi olla myös positiivisia asioita. Ja ne positiiviset asiat on ehdottomasti se, että siellä tavataan näitä huumeiden käyttäjiä, pystytään tavallaan keskustelemaan heidän kanssaan, pystytään valvomaan esimerkiksi mahdollisia yliannostustilanteita ja siellä pystytään niihin puuttumaan, pystytään antaa niin kuin apua siihen, pystytään ehkä ohjaamaan paremmin niin hoitoon ja monia monia muita hyötyjä. Mutta se mun pointti oikeastaan kokonaisuudessaan on se, tämä on niin älyttömän kallis juttu. Et jos mietitään ihan puhtaasti rahallisesti, että me laitetaan vaikka tähän nyt, tehdään viisi tämmöistä käyttöhuonetta ja laitetaan siihen miljoona euroa, niin mä uskallan itse asiassa väittää, että jos me kohdennetaan se miljoona euroa tehokkaammin niin me pystyttäisiin niin useampi huumekuolema estää sillä. Ja nyt kun mä puhun että tehokkaammin, niin mä käytännössä tarkoitan esimerkiksi tämmöistä niin jalkautuvaa ja etsivää esimerkiksi huumetyötä, tämmöisiä liikkuvia niin, terveydenhuolto, ää, huumeiden käyttöön suunnattuja konsepteja, missä oikeasti mennään sinne, missä ne huumeiden käyttäjät on. Aina kun me rakennetaan jotain niin kun, ää, tai seiniä ja kattoja erilaisille jutuille, ne maksaa tosi paljon. Mutta meidän kannattaisi enemmän käyttää semmoista etsivää, jalkautuvaa ää, työtä ja sen lisäksi lisätä ihan niin kuin valistustyötä. Mun mielestä me pitäisi saada edelleen kouluihin muun muassa poliisivierailuja kertomaan näistä asioista, että me vietäisiin sitä asiaa eteenpäin. Eli on monia asioita, mitä me voidaan tehdä tämän suhteen. Eli kun me puhutaan huumeiden käyttöhuoneesta ja siitä, että pitäisikö Suomeen tulla näitä, niin mun mielestä me pitäisi katsoa näitä kaikki asioita kokonaisuutena, eikä vaan miettiä sitä, että, että ne voi pelastaa jonkun hengen. Ja se on fakta, että ne voi pelastaa jonkun hengen, mutta samalla rahamäärällä, vähän eri käytettynä, voidaan pelastaa vielä useamman hengen. Ja tämä on se mun pointti. Eli miten me tehdään huumeiden vastaista työtä, se on se ää, pääjuttu. Ihan viimeisenä pointtina mä nostan vielä sen esille, että huumeiden käyttöhuoneiden tarkoituksena on tehdä huumeiden käytöstä turvallisempaa ja että pääsee helpommin neuvontaa. Mun mielestä ensisijainen tehtävä huumeiden vastaisessa työssä pitäisi olla se, että miten me saadaan ihmiset irti huumeista. Jos sä jatkat huumeiden käyttöä, niin mä uskon valitettavasti niin, että kuolema tulee olemaan jossain vaiheessa edessä, jos ei pääse irti huumeista. Tää on niin vakava asia, että tälle ei voi pelle.